Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Äänestä, kuinka paljon tykkää. Ei oo hyvä, ei oo hyvä. Kamaa tiikeri. Missä tää suuri oli äsken?
Damn, suupala. Siipä siuru kyllä. Katsokaa näitä voittoja, missä nää oli äsken? Kyllä Finkel on miekeissä siellä. Tää vähän puno, ei voi sattua. Joo, ei voi. Tinkä taas voittaa tää kokonaissumma kyllä. Mä sanoin, että tää on hyvä peli. Tää on aika jees. Näin mä. Mä voitin sitä 500 suurimman päivän. Kyllä, kun mä olisin testa-batteria tähän. Pyöreen ihan tää chipinpäky. Mä oon ottanut tiukan lohdutusta. Se on vielä suomalla rahalla, että mä oon kotiutunut. Ihan hyvää tuntipaikkaa nyt ilisyönnistä. Oi, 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 oi. Viedet sille. Musta tulee mun on vaikea voittaa tätä erää. Aika hito kova voitto tulossa he. Tästä liittyy, mutta tuolla on aika töykeä summa rahaa. Tää pääsi tekemään, ja sieltä tuli melkein ruutu täyteen. Vaikka se vielä lisää spinnis, saa. Ihan kiva pikku. Chili-voitto. Peli on tulessa niin kuin mun kurkku. Ja vielä jatkuu, vielä jatkuu. Ja voisi lähettää mulle puolet sit rahat, kun mä en sitä peliä saa. Vittu mikä voitto ei, come on. En oo koskaan nähnyt noin kärsivän näköistä miettää. Äijä vetää hirveetä voittoa, itkee täällä. En mä halua sitä rahaa. Kuinka iso voitto tää nyt oikein on? Meidän kolme rikki. Siinä on melkein ruutut tänne kohta, mitä rikellä. Ja saatan voittaa se mun ennätyksenä. Perus tiuna. 8-8-5-5. Ja vielä vähän. Ja toinen samanlainen siihen perään, kun noita oli noita. Nyt on vähän maisissa lähdettyä. Nyt ei tule enää lisätty. Tää on olemme meikä Jeffro, ja nyt äijässä isompa voitto. Ei oo helppo. Tuha! Vaihdat kolmisen bonaria kyllä nopeasti. No niin, no niin. Sinne vaan. Dynamiitit pysty. 30 hitti siitä. Ei osunut tonne vaihdeen. Se viskelee dynamiitteja aika ahkerasti kyllä.
Aika siisti. Plus yksi pyöräytys. No, se on hyvä, kun tää oli vähän heikko. Mistä nyt kunnolla sitä tyhjää tulee? Sinne viedä, just näin. Ching! Tää voi olla hyvä hetki. Tässä voi mennä sakkurikkiin. Okei, se on korppikokka. Siellä on yksi pyöräytys ainakin. Pankki. Ei tainnut mennäkään sakkurikkiin. No, 93 euroa. Ja se voittaa sen Dark Vortexin. Niin, nyt sitten tää on vaan. Anna tulla. Matisti. 10x. Mut ne on vaiheet. Uskon, että ne on vaiheet. Paljon tulee. Kannatti pistää. Muutama ylimääräinen kiekka. Oho, sieltä tuli tuplapuolus. Kannatti klikata pikaspinen. Okei, okay, eli sieltä tulee stacks ja links. Jossa ne... Oli sieltä ainakin vihreä. 12 pinen. Okei, okay, nyt vähän varttuu. Ui, sieltä tulee aika läheä. Ka-ching! No niin, se on 4 euroa. Mitä tästä tulee? Saattaa päästä kotiutta. Mega Vinjuse. Täytyy vissiin lähettelä vähän papruipopkasinolle. Ja sieltä lähtee vielä jatkuu toi arkuohjelma. Niin 626 euroa. Siitä ei homma jatkuu. Taessa ilmaiskiekka. Pelaan voittaaksi jopa 24 ilmaispeliä. Uhkapeli vai keru? Täällä aika nopeasti tuli 2 punainen. Kerää. Mistä voi kerätä? Se on vähän huono toi suhde. Siinä voittaa vaan puolet lisää ja se on 2 kertaa menetys. Se pitää kerätä. Kun mä lasken matemaattisesti, se on 55% suhde. Niin ei se kannata kämplätä, jos saa puolet. 200 aiku. Niin, Vaili pelastu. Mitäs nää auttaa? Mitä chilitynnyrejä? Kerron. Ei nyt teet mitään, mitä vaan muuta. Vai elikä. 3 tynnyri riitikkiä, okei. Okay. Toivottavasti. No, sieltä tuli se riitikkiä sitten. Se jatkuu tää samaa kertaa.
Nyt on kyllä hyvin. Nyt mäkin pääsin tähän biisin tunnelmaan mukaan kuitenkin. Kysit, voi, sieltä tuli kunnon pelastajan sen rahaa. Ja se riitä kauhean pitkään. No nyt voi tulla aika vesellä. Paljon tuosta tulee rahaa? Holy shit. Tästä voi tulla aika melkoinen. Sekin pelastui vielä. Damn. Jatku. Paljon tämmönen. Siin tuli aika paljon räjäyttelyä, luulis tulevan. Ja siinä on kerrontakin 11. 164. Joo, se näkyy tuolla alakulmassa. Loistava. Joo, ei tullut lyhyt sessio. Saattaa olla, että jää rahaa vielä ensi kerrallekin. Hyvää tuura. Ei Wildi pelasta. Niin, kiitä. 12. Tuli sen jää. Chiliä. Pistä 6. Väärä kirja. 30 euroa siitä. Ei Dead Spinne nyt enää. No se räjähtää se koko alkupuolella. Sininen. Ei jatku enää. 222 euroa. Tää lähti ihan lapasis tää homma. Neljästä 30. Ja vaihdit. Kattokaa, ruutu tän. Noniin, re-triggeri. Ei enää sen tässä. Mä en vielä tiedä. 203 euroa. Tästähän tulee yksi vuoden parhaista. Jesus Christ. Joku ei sanoo, se proffan pikkujouluja enää. 835 euroa. Ei voi valittaa. Pakko sitten vähän aikaa odotella, niin saadaan hieno screenshotti sitten tästä. Mä saan tästä kunnon clickbait thumbnail. En mä tiedä, Apple, se on vähän herkkä se botti. Se saattaa riehantua. Biisi on kyllä melkoinen.